paikoille ja tässä kannattaa olla tarkka. No, millä tavalla Espoo nyt muuttuu, kun teistä tulee tämmöinen, ei nyt maakuntasatrappi, mutta kaupunkisatrappi kuitenkin? No mä pidän esillä sellaisia asioita, joita koen tärkeäksi. Espoo on mun kotikaupunki, minä olen Iivisniemestä betonilähiön poika. Puolustan lähiöitä, lähipalveluita, pienempiä ihmisiä, sellaisia ihmisiä, jotka haluavat elää yrittämisellä, työllä, sosiaalinen oikeudenmukaisuus. Kaupunginvaltuuston puheenjohtajana pääsee pitämään monta merkittävää puhetta ja Espoo on hyvä paikka bisnekselle, elämiselle, urheilemiselle ja erinäköisten ihmisten kotipaikaksi. Ja se on kehittyvä alue siis myöskin voimakkaasti yksi Suomen vetureista. No, pääsee pitämään monta mielenkiintoista puhetta, mutta myös joutuu aika monenlaisiin edustustehtäviin ja muihin. Miten ihmeessä teillä riittää aika, kun pitäisi tuota yhtä puoluettakin kai pyörittää siinä samalla ja ulkoasiainvaliokuntakin silloin tällä matkustelee johonkin? Pitää osata uudistua ja aina hakea uutta ja tarkoitukseni on puolueessa niin jakaa vastuuta ja vaatia vastuuta. Ja se on se, mitä haluan. Puolue kehittyy vain siten, että siellä tulee enemmän vastuunkantoa, enemmän muita ihmisiä näkösälle. Mutta se ei käy käskien. Se täytyy olla sillä tavalla, että ihmiset ottaa itse sen vastuun ja saa sen luonnollisen kannatuksen. No, aikaa tietysti olisi enemmän käytettävissä, jos olisi jonkunlainen suunnitelma siitä, että milloin raivaa sitä tilaa itselleen lisää. Te kirjoitatte blogissanne, että nyt kun Jyri Häkämies lähti Elinkeinoelämän keskusliittoon, niin kohta se lähtee Katainenkin. 2014 hän tulee olemaan 10 vuotta, olleeksi 10 vuotta kokoomuksen puheenjohtajana. Se on kuulemma riittävän pitkä aika kenelle hyvänsä. Teillä on itsellä nyt 16 vuotta vai mitä sitä on takana perussuomalaisten puheenjohtajana? Onko teillä eri säännöt kuin mitä Kataiselle latelette? Se on hyvä, että blogia luetaan runsaasti. Sanoin, että se on pitkä pätkä kokoomuksen puheenjohtaja niin kuin onkin. En minäkään jo eläkeikään tässä hommassa olla, mutta se on selvä, että tulen pyrkimään puolueen puheenjohtajaksi. Tulen myöskin olemaan, jos sen tehtävän saa, niin perussuomalaisten pääministeriehdokas. Ja sitä kautta tavoitteeni on olla seuraavissa vaaleissa Suomen pääministeri. Eli ihan turha haihatella millään ajatuksella, että olisitte 2014 eurovaaleissa ehdolla. Sitä ei tiedä, vaikka olisinkin, että ei moni tiennyt, että minusta siinä välissä voi niin, käydä siellä. Sekin, niin. Tässä on monta polkua, että mulla ei ole tapana paljon etukäteen kertoilla, että minkälaisen strategian kautta päämäärään mennään. Tuskin moni ajatteli, että minusta kaupunginvaltuuston puheenjohtajakaan tuli. Mutta pidän koko ajan, pyrin pitämään monipuolisesti ammattitaidosta huolta. Ja silloin, kun valmistaudutaan isoihin haasteisiin, niin pitää koko ajan etsiä itselleen uusia haasteita, uusia tehtäviä, kehittää, ettei pysähdy. Ei se, että kerran on jonkun hienon saavutuksen saanut politiikassa aikaa yhdessä muiden perussuomalaisten äänestäjien kanssa. Se ei takaa vielä mitään, mutta se takaa, jos uudistuu ja uskaltaa hakea uutta. Ja pidetään jännitystä yllä. Viimeksi kun menin Euroopan parlamenttiin, sitten puolue hyötyi suuresti ja jytky pohjustettiin. Nyt siellä on hyvä mies Sampo Terho jatkamassa työtä. Tässä kuitenkin on viime aikoina oikeastaan ensimmäistä kertaa teidän puheenjohtajakaudellanne edes keskusteltu julkisesti siitä, että teillä voisi olla mahdollisesti joskus joku vastaehdokas. Ja kansanedustaja Jussi Halla-aho on yhtenä mainittu ja ainakaan hän ei ole ampunut tällaista ehdotusta, kun sitä on hänelle syötetty kokonaan alas. Ei toki myöskään ole mitenkään ilmoittautunut teitä haastamaan, mutta on jättänyt sen veräjän auki. Uskotteko, että joku joskus uskaltaisi teidät haastaa? Varmaan uskaltaa, jos sen ymmärrä itse lähteä ennen kuin tällainen tapahtuu. Ja se on luonnollista keskustelua. Ja sillähän pääsee otsikoihin ja sitten saa sen oman agendan siinä sivussa. Ja minä en sitten aikanaan, jos tämä toimi loppuu joko puoluekokouksen tahdosta tai omasta tahdosta, niin ei minulla mitään perintöprinssejä tai prinsessoja ole. Että se on perussuomalainen jäsenkunta,
joka sen aikanaan valitsee. Mutta nyt sellainen kummallinen keskustelu siitä, että olisin johonkin lähdössä, niin en minä ole mihinkään lähdössä. Olen ehdolla ja jos joku kehään nousee, niin sitten äänestä rätkäytetään. Ei siinä sen kummempaa ole. Onko teillä itsellänne olemassa jonkunlainen englanniksi sanottuna exit plan tai suunnitelma siitä, että millä tavalla joskus poistutte johonkin suuntaan? No paljonkin tulee mietittyä, koska tuolla maailmalla tulee nyt käytyä sekä ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajana että myöskin perussuomalaisten puheenjohtajana aika paljon. Ja kyllähän maailman mielenkiintoinen paikka on ja tämä kansainvälinen politiikka ja kuviot siellä niin ovat kyllä mielenkiintoisia. Olin viime maanantaina muun muassa Maastrichtin sopimuksen 20-vuotiskapinassa tuolla Lontoossa iltatilaisuudessa, jossa oli paljon brittiläisiä EU-kriitikkoja ja täytyy sanoa, että kyllä se Britannia monin tavoin viehättää. Tästähän voi tehdä jo sellaisen otsikon, että Soini kiinnostunut kansainvälisistä tehtävistä. Joo, ja se on ihan oikea otsikko, niin onkin. Ja pitää puolueen puheenjohtajan ja ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajan pitääkin olla kiinnostunut ja verkottoitunut. Sillä jos on perussuomalaisten puheenjohtajana aikanaan pääministeriehdokkaana, niin kyllä pitää olla hieman valmista pohjaa sitten hoitaa niitä asioita ja hoitaa niitä verkostoja. Tämä on pohjatyötä puolueelle ja myöskin sellaista mielenkiintoista tekemistä itselle, koska pitää olla uusia haasteita, pitää uskaltaa kasvaa, pitää katsoa laajemmin ja eurokriittisyys elää ja voi hyvin Euroopassa. Perussuomalaisia on pidetty semmoisena äijäpuolueena ja Pohjois-Karjalan perussuomalaiset naiset ovat sitä vähän napisseetkin, koska naiset vyöryvät todenteolla eturiviin teidän joukoissa. Meillä on hyvin monta hyvää naiskansanedustajaa ja toimijaa. Ja rohkaisen, että haastakaa miehiä, pyrkikää johtopaikoille piireissä, puolueessa. Ei voi olla sellaista, että on joku kiintiö, jonka perusteella ei kukaan halua olla kiintiönainen tai kiintiömies. Hän haluaa tulla valituksi omilla ansioillaan ja kyllä mä oon politiikassa huomannut sen, että kun kyky, halu ja mahdollisuudet yhdistyy, niin kyllä silloin nousee. Ja meillä on hyviä naistoimijoita, mutta en nyt lähde nimiä luettelemaan, ettei siinä taas sitten sanota, että tässä on Soinin suosikit. Soinin suosikki omaksi seuraajaksi. Niin, nimenomaan. Jotain tämän tyyppistä. Jätetään perussuomalaiset ja palataan tähän ulkoasiainvaliokunnan teemaan. Kävi jo ilmi, että te nautitte tästä roolista ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajana. Viime viikolla täällä kävi Naton pääsihteeri. Eduskunnan oppositio empii yhä Suomen osallistumista Islannin ilmavalvontaharjoitukseen. Naton pääsihteeri Fogh Rasmussen selvitti ilmavalvontaa ulkoasiainvaliokunnalle ja puolustusvaliokunnalle. Pääsihteeri korosti, että Nato hoitaa itse tunnistustehtävät ja muut maat osallistuvat vain harjoitukseen. No kyllähän sen hyvin selvästi Naton kannalta selitti, että Nato-standardien mukaan vain Nato-koneet voivat tehdä tätä tunnistustoimintaa, muu on harjoitustoimintaa. Kääntyvätkö perussuomalaiset nyt ilmavalvonnan kannattajiksi, jos se onkin vain pelkkä harjoitus? No tämä asia katsotaan ryhmässä ja harkitaan perusteellisesti. Meillä on tähän ollut kriittinen näkemys. Minusta vähän näytti, että te olitte puoliksi jo ostamassa tuon Islannin harjoituksen. No ei se sitä merkinnyt, että meillä on puolueen ja ryhmän selvä kanta ja Jussi Niinistö puolustusvaliokunnan puheenjohtajana on käyttänyt tästä ja ollut päävastuussa tämän asian viemisestä perussuomalaisissa eteenpäin. Harjoitustoimintaa ja ilmavalvontaa. Mutta jos kerran Naton pääsihteeri pystyy hyvin esittämään asiansa ja perustelemaan, vaikka siitä on eri mieltä, niin siitä pitää antaa tunnustus ja senhän osasi kyllä erittäin hyvin tehdä. No nyt jos se on harjoitus ja sinne mennään aseistamattomilla koneilla niin kuin näyttää, niin eikö se nyt ole sitten ihan sama minkä lipun alla ja missä lennellä? Niin tämä onkin mielenkiintoista, että mikä tässä oli alkuperäinen tarkoitus, että nyt puhuttiin ilmavalvonnasta ja nyt näyttää sitten olevan harjoitustoimintaa ilman aseita.
Harjoitustoimintaa pitää olla ja pohjoismaista yhteistyötä ja niin sanottu NP8 ja kannatan Pohjoismaat ja Baltiat yhdessä. Mutta jos tässä olisi todellista harjoitustoimintaa, josta ilmavoimat ja Suomi hyötyisi, siellä pitäisi olla esimerkiksi ilmatankkauksen harjoittelua ja muuta. Kyllä vaakasuoraan osataan kotimaassakin lentää. Toinen asia, joka